Sekä miehilläkin tänään 3,5 kilometriä. Hyvä Saara! Ja juoksuun lähtemässä numero 2.13 Taru Niemi. Heinola 25. Arto Ikola Kokkola 26. Kari Lempinen Heinola 27. Mara Tarkkila Lahdesta. Kaksi 04 Katja Hietsalo lähdössä juoksemaan ja samaan aikaan 203 Sanni Hakala. Viisi kilometriä matkaa. Ja kovaa skapaa naisilla. 207 Hanna Kangasalo, 202 Saara Haikola ja 212 Pirita Miettinen aivan kippasta toiselle juoksukierrokselle. Vähän juomaa ja lähtee toiselle juoksulenkille. Ja ensimmäisen kierroksen suorittanut Taru Niemi. Vettä päähän ja matka jatkuu. Ja 2.15 Minna Sikiö lähtö. Ja juoksu toiselle kierrokselle. Jauhiainen Heinolasta juoksu toiselle kiepille. Ja 2.18 Raili Tonteri Hartolan voima. Ja naisten kuntosarjan kärkinainen Tonta suoralla tulossa kohti paalia. Katja Hietsalo Heinolasta katsomassa
2.13 Karukieni Kuopio. Ja loppusuoralla myös Laura Voutilainen, Triathlon Club Heinola. Juoksemassa 201 Minna Elo. Ja Raili Kantanin maali suoralla. Seuraava vuosi sitä. Ei, ei auta muu. No niin, ei muuta kuin suihku ja sauna ennen kuin tiedä. Ja lähteekin ensimmäisenä juoksuosuudelle. Ja toisena Ville Kuusisto. 2.42. 2.50 lähti Aleksi Kakkonen, Kenneth Byskog. Aleksen seuraa oli HU46. 9. Toni Kivinen, Helsinki Triathlon. Ja 2.52 Matti Nieminen, Triathlon Heinola. Juoksuun lähti Heinolan Triathlon Clubin Marko Latvanen. Ja viidentenä Triathlon Heinolan
Laura Voutilainen, loppuaika 53.22.